niin, ja toivottavasti täällä näkyy perkele, kun on vasta aurinko, että ei meinaa nähdä ainakaan itse yhtään mitään, että koeteltais tuota vähän erilaisella värkillä, pienemmällä laipalla, että tuli tuolta Hytösen Samilta enemmän kuin aseveli hintaa, niin tuota 15-tuumainen laippa ja 325 ketjulla ja 9-lovinen vetorissa, että katsotaan mitä tää sanoo, että jos mun yksi pian pulikka pysyy paikallaan, että miten menee tällä. Joo, sitten tässä on vielä taas öhkeet käänti. En tiedä, mutta hyvin ottavaksi on Sami ketjun terottanut. On vaan vähän niin pien pölli, että ei nyt päässyt oikein oikeuksiinsa ja koittamaan mitenkään. Kyllä saatana, kun sai ysihampaisen rissaa ottaa noin kaarnapiikit vähän turhaa vastaan. Kyllä perkele nyt katkee puu, niin aika säväkästi. Ainakin tuntui itsestään, että no, se voi näyttää ihan toista tuo tää kamera ja kaikkea muuta, mutta siinä on kuitenkin on vähän tällaiseen vehkeeseen 15 laippa, kun olisi naskali toi laippa ja ketju tossa. Hyvin purasee. Että tällainen kokeilu. Joo, otetaan nyt tässä vielä, että tuossa on ja sitten jos ketään yhtään kiinnostaa, niin tää on nyt se vähän toisenlaisesti terotettu ketju tuohon, että siihen tulee tänään tuohon postiin ihan Oregonin vitia, että koitetaan sitten sillä ero vielä tohon ketjuun nähen ja ton ketjun niin kuin terotukseen nähen, että miten se menee se sinne ja
Sitten kun annetaan nyt sen verran ennakkotietoon, että kun näiden Kiinan vehkeiden kanssa pelataan ja sitten kun näitä aina sanotaan, että niillä ei tee mitään ja kaikkea muuta, niin sanotaanko, ehkä ei kuukauttakaan eteenpäin, niin sen jälkeen niin tulee vähän niin kuin ennakkotietona, että aletaan katsomaan, että mistä se kana oikeasti kusee, että ei sahailla pelkästään, vaikka sahaillaan noita laippoja, mutta että paljon siellä tulee sitten niin sitä tehoja, sitä vääntöä, että sanotaanko vajaan kuukauden päästä viimeistää, niin ne ruuataan noin kaikki, mitä on itsellään, niin sanotaan, että 50 kuutioiset ainakin vähintään, niin ruuataan penkkiä kiinni ja ruvetaan ihan ajamaan niitä dynossa, että mitä ne näyttää niin kuin oikeeta tehoa, että mennään tässä harrastuksessa nyt sitten askel eteenpäin, että katsellaan sitten, mitä niissä on. On sitä tehoa hevosvoimina ja vääntöä ja minkälaisia käppyröitä sinne sitten saadaan, että millä ne on, että nyt voisi heittää sitten vinkkinä, että kun sellainen aparaatti tulee ja tuohon johkuu pöytää se ruuataan kiinni ja aletaan siinä sahaa huuattaa, että jos niitä ammattisahojakin on, millä kehutaan ja kaikkea muuta, että on tehokkaita, niin tervetuloa sitten vaan, että kun aparaatti tuossa ensin huutaa nämä omat vehkeet läpi ja katsotaan niiden voimat, niin pientä korvausta vastaan, niin voidaan huuattaa niitä tehokkaitakin sahoja sitten, että jos ne on 50 kuutioisia, mitkä menee kuin kusilumeen siellä, että ei tuolla kiinalaisella mitään tee, niin tällainen värkki sitten tulee, että missä niitä aletaan katsoa niitä tehoja ihan silleen niin kuin oikeasti, eikä vaan sahailemalla risuja poikki. Niin. Että tällainen on nyt niin kuin ollut tämä suunnitelmani. Että tämä oli nyt tämän pituinen se, että dyno tosiaan odottaa sen verran, että saadaan inhimillisemmät kelit, ettei tarvi välttämättä sisätiloissa tehdä niitä ajoja näille, että puhaltakoon sitten kaasu tulos, vaikka se nyt ei olisi mikään mahdottomuus sisälläkään, niin alkaa olla kohta jo kevätpuolelle niin hyvät kelit, että pääsee roppaamaan tuohon ulos pöytää kiinni penkiin ja karjuttamaan siinä, niin että tässä ei nyt kaukana siinä totuudesta olla, että katsotaan sitten, mitä Holsformakin sanoo, että ne sanoo sitä yli 7 heppaa, mutta kun se voipi olla kiinalaisissa toisinkin päin, että se teho onkin suurempi oikeasti kuin mitä se kerrotaan siellä paperilla olevan. Mutta tällaiset on nyt suunnitelmat, kuulkaa veljet, että katsotaan sitten. Sitten, että tässä ei nyt kauaa mene, että voidaan mennä nopeammallakin aikataululla, että riippuu ihan miten tämä nyt, nämä hommat tästä etenee. Sitten ollaan paljon viisaampia, kun ollaan penkitetty, että onko se 2,2 kilowattia jossain Nörsöpingissä vai ei, että mikä se todellinen teholukema sieltä on. Ja sitten noiden porttauksien jälkeen ja säätöihinkin, niin kun niitä säätää, niin suottaapi kertoa enemmän kuin kun. Se joku laippojen sahaaminen, katoppas. Siitä on lähtenyt jo kopasta, niin pikkainen palanen irti, että mihinkähän on kopautettu. Tämä on siellä tehty jotain. No joo, tällainen video tällä kertaa. Morjes!